kyllä me käytiin päivittäin katsomassa ja joka päivä se eteni hienosti. Eipä siinä muuta osannut itse kuin ihailla työn jälkeen. Mä oon Samuli Rousi, tilitoimistoyrittäjä Vantaalta. Talo on yhteen kerrokseen rakennettu 154 perus perheen tarpeisiin suunniteltu talo. Kilpailutukseen otettiin maatöitä ja perustuksia ajatellen muutama hyvämaineinen iso toimija. Ja oikeastaan homman ratkaisi MEn hyväksi Mahtipalvelu ja se, miten selkeä ja helppo kokonaisuus se oli ostaa. Mahtipalvelu sisältää siis pakettiratkaisuna niin maatyöt kuin perustuksetkin yhden toimijan tämmöisenä avaimet käteen ratkaisuna. Meillä taisi siitä, kun kuokka meni maahan, niin mennä 4 viikkoa, että oli sokkeli valmis. Oli suhteellisen tiukka aikataulu, mutta ei, kyllä se, siinä se vaan mennä pätkähti maaliin. Loppuvaiheessa rakentamista meillä oli telekaapelin läpivientiputki hukassa tuossa tontilla, niin sama kaveri, joka sen oli maatyövaiheessa vetänyt, niin kävi sitten illalla töiden jälkeen kaivamassa sen esille. Et loistava palvelu. Erityisen tyytyväinen olin kokonaisuuteen. Työ tapahtui tiukassa aikataulussa, sovituissa puitteissa, budjetissa pysyttiin. Tontti jäi siistiksi. Mitäpä sitä muuta.